No niin. En minä kyllä näe yhtään mitään, että kuuvaako se vai eikö se kuuva, mutta tosiaan tien päällä ollaan tässä ja kauppaostoksia viikonlopuksi tekemään. Ja illallahan olisi sitten taas striimiä tuossa. Katsotaan nyt, johon varmaan joskus tuossa 5 ja 6 väliin olisi tarkoitus vähän aloitella. Ja semmoista touhua. Lauantain jutut on vielä sitten auki, että jaksaako sitten. No rahat on kyllä vähän vähissä, mutta noin. Pitää vähän sumplia niiden kanssa sitten, että pystyykö mitään kaikkia viihdykkeitä hommaamaan. Mutta joo, eipä tässä sen enempiä. Tämmönen lyhyt pätkä tiedotusvideo vaan, että linkit löytyy sitten tuolta videon alapuolelta ja tosiaan laivapeliä taas jälleen kerran. Ja tosiaan minä tässä jossakin vaiheessa niin varmaan ostan tuohon Warcraftiin niin peliaikaa, niin otetaan sekin sitten peliohjelmistoon taas, niin sanoo, ei tarvi aina sitä satana laivanupotusta katella. Mutta joo, palataan asiaan, tulkaa paikalle illalla, jos jaksatte tai jotakin, en tiedä. Mutta joo, täältä tähän, nyt alkaa olla kiihdyttävät paikat, kun täytyy kääntyä. Joo, täältä tähän, moro!